Morjesta kaikille seuraavan toisen puolelle ja tervetuloa seuraamaan Elonurkkaa. Okei, me just hetki sitten tulin, tai noin about puoli tuntia sitten mä tulin Johnny English kolmannen näytöksestä. Ja multa kysyttiin tämän leffan arvostelua, ja mä ajattelin, että en mä alkanut nähdä tämä, koska muutenkin musta tuntuu, että mä en oikeasti halua kaikkea tänä vuonna nähdä. Ja valitettavasti joudun näkemään Venomin perjantaina. Shit, se leffa oikeasti on saanut tosi paljon kuraa ja niskaa. Jopa on verrattu Fantastic Fouriin vuonna 2015 ja Catwomania. Oh lord. Mut hei, Sony. Anyway, Johnny English oli muistaakseni aika iso hitti 2003 vuonna. Mä itse kuulin leffasta joskus, mitähän mä olisin ollut, yläasteaikana. Ja mun friendi oli käynyt katsomassa Jyväskylässä. Mä olin ruokatilassa yläasteella. Ja vieressä pöydästä rupesin kuulemaan kaverin keskustelua liittyen leffaamaan. Johnny English. Mä kukaan sinä näyttäkään. Rowan Atkinson. Mr. B. Fucking awesome. Mä en nähnyt kuitenkaan leffaa teatterissa. Mä näin sen myöhemmin VHS:nä. Piraattina. Ja ensin piraattina, sitten mä katsoin vaikin version of course. Ja mä näin kyllä piraatista varmaan semmoiset about 5 minuuttia, ja siinä oli sitä venäläistä pölpötystä. Jei! Ja mä muistan tonkin. Anyway. Mä en kuitenkin VHS sen ekan version, niin mä olin oikeasti love it. Mun mielestä se oli tosi hauska. Kekseliä soketti parodia. Ja Rowan Atkinson toi todella hyvää komiikkaa leffaa. No sitten mietittiin, että no joo, ei tuu varmaan jatko-osaa, kunnes vuonna 2011 Johnny English Reborn. Eli Johnny English sai jatko-osan. Ja kaikki oli silleen, että no mä oikeastaan olin aika innoissa. Damn! Fuck yes! Koska mun mielestä eka oli silleen, että kyllä semmoista jonkinlaisia jatko-osa ansaat, että damn, I was like excited. Nyt mä näin tämän teatterissa. Mä olin vielä silloin muistakseni duunihommissa siellä. Ja it was, se on edelleen mulle vähän se, mutta mä oikeasti tykkään sitä vähän enemmän kuin ensimmäisestä. En tiedä minkä takia, mutta mä ehkä varmaan jossakin vastaan siihenkin liittyen arvostelun. Ehkä varmaan myös ensimmäiseen, koska mun mielestä mä haluaisin vähän kertoa niistä jotakin enemmän. Mutta sitten kokonaisesti sanottuna kakkonen oli sitten siinä. Sekin oli jollain tavalla ihan ok hitti. Ja sitten ei kuulunut mitään. Muutama pieni puhettu, että olisi noissa kolmas osa. Ei mitään varmistettua tietoa. Kunnes kuitenkin IMDb:ssä luki, että filming. Ne on tekemässä sitä, mutta wow. Ne on tekemässä oikeasti kolmatta osaa. Siinä vaiheessa mä rupesin oikeasti miettimään pääni sisään, että oikeasti, mikä siinä oikeasti on, että niin kuin näitä ruvetaan kyhäämään. Me oikeasti ruvetaan niin kuin rakentamaan ja kyhäämään näitä jatko-osia niin kuin jatkuvalla syötöllä. Musta mä olin silleen, että okei, fine. Trailerit oli, mä olin todella pettynyt, koska trailerissa oli muutama hauska vitsi, ja sitten mä olin silleen, this looks tiny. Koska verrattuna ensimmäiseen ja toiseen, ensimmäinen on semi-eeppinen, kakkonen, it is huge. Ja se toimii siinä kaudessa. Mutta sitten kun lähdetään vertaamaan ensimmäistä, niin kakkososaa ennen kolmatta. Ensimmäinen osa on suora parodia agenttielokuvista, liittyen James Bondiin enimmäkseen. Toinen osa parodioi ja satirisoikin samalla tavalla enemmän näitä Daniel Craigin James Bondia ja Matt Damonin Jason Bourne-leffoja. Ja sen näkee. Stuntit on vähän samantapaisia, kuvakulmat on samantapaisia, leffan tunnelma on samantapainen, musiikki on samantapainen. Lähestulkoon kaikki on sitä samaa, mutta komediallisessa hengessä. Ehkä sen takia mä tykkäsin siitä. Kolmonen. Se on vähän niin kuin ykkösen ja kakkosen välimaasta, mutta it is so lazy. Mutta mä en ole kuitenkaan sanomassa, onko se niin laiska, kun nämä kaksi aikaisempaa, mutta mä en voi sanoa sen suoraan, että Johnny English 3 on vähän niin kuin semmoinen leffa, että sä voit mennä katsoa sen vapaalla mielellä, sä katsot sen, sä naurat sille,
Sä tulet teatterista pois, että silleen, okei, okay, that was funny movie, but not memorable. Ei aika unohdettava suoraan sanottuna. Juonellisesti elokuva kertoo siitä, että kyberhakkeri nimeltä Jason Volta, joka on luonut tämmöisen uuden applikaation, mikä ilmeisesti pystyy hakkeroitumaan ihmisten datatietoihin ja kaikki tämmöisiin. Ihan oikeasti koko leffa juonellisesti se oli vähän niin kuin semmoinen pääperiaate. Hacking is crime! Ja voin sanoa sen, se was kind of fun idea, koska ekassa oli mun mielestä semmoinen, ekassahan oli se, sala, se että tästä Pascal Chavasista tulee, tästä Malkovichin hahmosta tulee englannin uusi kuningas, ja kuningatar, en muista kumpi se oli, ja sitten tota, noin, niin, toisessa oli se salamurhausyritys, ja tässä vaiheessa ollaan niin kuin, että kyberrikollisuus on niin tyhmää, ja me tehdään sitä oikeasti maailmanlaajuinen invaasio. Okei, okay, that's nice. Mutta mielenkiintoista, että koko kohdeyhtymä tältä paikselta on niin kokonaisesti Lontoon. Miksi se voi mennä globaaliksi? Koska oikeastaan se on paljon hauskempaa siinä vaiheessa. No, whatever. You do what you do. Tai oikeastaan se ensimmäinen kohde kyllä on Lontoon, mutta sitten mä ajattelin sille, että oh my god, tai siis kokonaan Iso-Britannia. I don't care. mutta se tosissaan, että kun nyt tämä hyökkäys on kuitenkin käynnissä, ja koko MI6 tota, noin, niin salaisen palvelun agentit on kaikki paljastettu, niin sitten ei auta muuta kuin hakkea Johnny English takaisin Naftaliinista, joka tekee tällä hetkellä töitä maaseutuopettajana. Okay, fun idea. Suorittain lähdetään sanomaan se, että mikä tässä leffassa toimii. On Rowan Atkinson. Ilman, että tämä leffa oikeasti ei voisi toimiakaan. Ja vaikka joissakin kohtaa Rowan Atkinsonin niin huumori on vähän semmoista, you're kind of funny. No sitten kun on niitä heti oikeasti, kun se on tosi hauska, it is really funny. Mutta kun kaikki tuntee Rowan Atkinsonin niin vain ja ainoastaan joko mustana kyynä, tai sinä samana vanhana hauskana heppona, joka oli mukana noin yhdessä uutisessa, tai sitten tietenkin Mr. Beanina, voiko se toimia Johnny Englishinä? Koska Johnny English on ainoa hahmo, mitä hän on esittänyt mustan kyynä näitä muiden lisäksi, on se, että oikeasti on roolihahmo, joka puhuu, elehtii, ja on vähän samalla tapaa kuin Mr. Bean. Koska Mr. Bean ei paljon puhu ollenkaan. Ja mä en rehellisesti sanoa suoraan sen. Vaikka mä diikkaankin Mr. Bean äärimmäinen katastrofialokuvasta, missä se menee Hollywood tai siis Los Angeles tekemään sitä taidehommaa. Mua oikeasti suorastaan syletti kahtoon, kun se piti sen taidepuheen, koska you broke the character for me. Siinä on ennen sitä, se on aivan loistavan hauskaa settiä, mutta sitten se oikeasti tulee se taidepuhe. Shit. Mutta kuitenkin Rowan Atkinson on tämä leffan sielu, se kantaa sitä, pitää elokuvan liikkeessä, eikä oikeastaan aiheuta sen mikään siihen, mitenkään myöt häpeä nauraa, koska oikeasti, kun hän on oikeasti hauska, se on hauskaa. Mä luottelen yhden kohtauksen ihan kohtapuolen. Mutta kun hän ei ole hauska, siinä vaiheessa oikeasti mä halusin heittää vähän myötähäpeä nauroa, että yleisökin saisi vähän virta, kun olisi nauraa tälle leffa, että jää ihan semmoinen sirkaan seritys oikeasti tuolle salin puolelle. Eli oli semmoisia kohtia, joissa oikeasti niin kuin Rowan Atkinson vaan niin kuin kokeili, että nyt oikeasti let's try to be funny. Ja joitakin kohtia mä analysoin, että se olisi niin kuin tämä yksi kohta, mikä tapahtuu ravintolassa, mikä oikeasti oli mulle niin kuin aika pettymys kohtaansa, koska se olisi ollut paljon hauskempikin. Mutta kyllä siinä parissa kohtaan se, että tämä voisi mennä funny, mutta sitten oli silleen, että sitten muutama yleisö rupesi nauramaan mun perässä. Vähän semmoista Heikki Silvän nousin. Ja tota noin niin, man, he was sometimes so lazy. Eli kun Rowan Atkinson on vanhentuneempaan päin, kaikki tiedämme sen, ja Rowan Atkinson oli paljon parempi Mr. Beanina. John Englishina hän on oikeasti todella siedettävän hauska. Mutta sitten kun puhutaan siitä oikeasti hauskasta kohtauksesta, niitä on päälle päin kaksi, mä en toista paljasta, mutta toisena paljasta, mä en kerro, minkä takia se on hauska, mistä se on johtuvainen. Mutta se on tanssikohtaus. Ja siinä vaiheessa, kun meidän tutun Ville Virtasen bändin Daruden hyvin ikivihreän sininen hitti Daruden Sunstorm rupes soimaan, yleisö repesi, ja mä olin kanssa silleen,
okei, nyt oikeasti mennään. Ja annetaan mennä aivan saatanan täysillä. Atkinson hoitaa tanssin aivan loistavasti, tuo siihen komiikkaa, pari oikeasti hyvää kohtaa. Sitten siinä vaiheessa, kun se vitsi jatkuu eteenpäin, mä oon silleen, että damn you, go, go, go. Ja sitten kun tulee se vaihe, niin se... Oh god. Sittenkin jotkut vitsit toimii ja sitten on silleen niin kuin... Ja milloin viimeksi mä oon kuullut Darude ja Sandstormin leffan niin kuin yhteydessä? Ja puhutaan komedialeffasta. Vuonna 2005 tämä sama tehtiin Fun with Dick and Jane -elokuvassa, missä Jim Carrey ja Thea Leoni näyttelee. Ja Thea Leonihan toimii yhdessä kohtauksessa aerobikin opettajana, semmoisena sivutyönä. Ja tota noin, niin hänhän tanssi tätä aerobik-kerhoa niin Daruden Sandstormin biisin mukaisesti. Eli kiva semmoinen pieni yhdistelmäpätkä. Jos puhutaan muista näyttelijöistä, pikaisesti, niin Ben Miller tulee takaisin Buffyna. Ben Miller on aivan... Itse asiassa on, mun mielestä Ben Miller on ehkä tämän leffan toinen hauska osapuoli Atkinsonin lisäksi. Mun mielestä ainakin. Mä itse muistan Ben Millerin enemmän tästä sarjasta, missä ajattelin toisen tyypin kanssa. Mä en muista ollenkaan mikä sarja se oli, mutta mun mielestä se oli tosi hauska sarja aikoinaan. Se tuli aikoinaan telkkarissa. Mä muistan sen nyt Maikkariin torstai myöhemmin, se olisi, miten se, mä katson kuitenkin sitä jonkun aikaa, mun mielestä se oli aika viihdyttävän hauska sketsisarja, jos brittiläisittäin. Emma Thompson näyttelee Britannian pääministeriä, ja semmoinen hyvin tyypillinen Emma Thompson-mainen roolisuoritus, minkä voisin vähän kertoa myös samanlaista kuin Men in Blackissa, eli kolmannessa osassa. Olga Kurylenko, joka on tuttu jollekin Quantum Solacesta ja Max Payne, ei Max Payne korjaa, kun tuo Hitman-elokuvasta. Mun mielestä Olga Kurylenko on Natalie Imbruglian ja tämän Gone Girl-näyttelijän lisäksi niin yksi semmoinen hyvä Johnny English Bond Girl. Mutta Kurylenko toi elokuva niin semmoista enemmän tämmöistä kunnon eroottisuutta, mutta mun mielestä Natalie Imbruglia oli hyvä pieni lisä ensimmäisen osaan, mutta toisessa osassa mun mielestä Gone Girlin, mä en oikeasti muista naisen näyttelijän nimeä, niin mun mielestä hän oli huomattavasti parempi ja hauskempi. Näin hauskempi, mutta semmoinen hyvä lisä. Oikeasti tämä leffa oikeasti niin täällä semmoisia hahmoja, jotka oikeasti mulle ei niin unohaa oikeasti, mutta yhden plussan voin sanoa. Pahis oli yllättävän ok. Ensimmäisessä osassa oli John Malkovich. Jesus! Toisessa osassa se sama tyyppi, joka näytti ennenkin pahista. Ja nyt viime aikoina näytteli Tom Brady, eli Lara Croftin isää. Mutta tämä tyyppi, mä koko ajan leffakanahan, kuka helvetti tämä on? Mä katson leffan jälkeen tämän leffan, tai niin tämän tyypin leffat. Mä mistä tämä on? Mistä tämä tyyppi on haettu? Että eli tämä kyberhakkeri pahis nimeltä Jason Volta, niin hänen näyttelijän nimi on tosissaan, tämä näyttelijän nimi on Jake Lacy. Ja mä katson, mistä tämä tyyppi on tuttu. Rampage. Se The Rock-elokuva, missä se gorilla muuttuu, jos se rupeaa murskaamaan rakennuksia toista isoja liskan kanssa. Nice. Mutta mun mielestä tämä oli oikeasti aika mielenkiintoinen pahis oikeasti. Tuli mieleen niin kuin hyvin semmoinen niin kuin hyvin kehitelty ja luotu pahis. Tuli aika paljon niin kuin salavan tarkka, mutta osittain aika semmoinen turhaoloinen, mutta I don't know. Aika ok tosissaan. Mutta jos yhden asian voin sanoa suoraan ennen tätä loppua, niin liittyen tämän leffan komiikkaan. Mä sanoin alkupäässä, että Rowan Atkinson joskus on tosi hauska ja joskus tosissaan ei. Niin se, että mikä on kyseinen pääkohde siinä, mikä on John English-elokuvissa ollut, se on komedia. Se on komedia-elokuva, missä tehdään parodia-agentti-elokuvista. Ensimmäinen osa hyödynti tämän tosi hyvin. Kakkonen mun mielestä ehkä enemmän ja paremmin. Kolmonen jättää niin paljon aukkoja tiettyihin tosi hauskoihin vitsiin, missä oikeasti mä olisin voinut repetä kunnollakin. Mutta kun puhutaan siitä, mikä on Rowan Atkinsonin paras
niin kuin elementti komikkona on se fysikaalisuus. Ja kun sä katsot Mr. Beanin jaksoja tai Mustangia tai mitä tahansa, hän on erittäin hauska fysikaalisessa huumorissa, koska hän on ajatuksellisesti tosi tarkka. Mutta kun vertailee ensimmäisen Johnny Lewisista kakkoseen vielä, niin niissä vaiheissa mun mielestä niin kuin Atkinson oli fysikaalisessa huumorissa niin kuin jo aika hyvä. Ja kakkosessa mun mielestä ehkä paljon parempi, koska se niin kuin oli ajatuksellisesti tosi hyvä, se tietty ajoituksen tarkkuus. Mutta tässä elokuvassa tuntui vähän siltä, että tekijällä oli semmoinen aikomus, että nyt kun, niin vähän juonesta ohitte, mutta niin kuin Johnny English on niin sanotusti palannut nykymaailmaan, niin kuin nyt decentiin nykymaailmaan, missä kaikki käyttää oikeasti applikaatiopuhelimia ja sitten niin enää ei käytetä aseetakaan kentällä ja tälleen näin. Ja sitten jos joutuu ajamaan hybridiauto, niin ei hän ottaa Aston Martinin, koska hei, he's James Bond. Mutta mutta se, että miten niin kuin tämän leffan niin kuin tietty semmoinen vitsin kaava on siinä, että hän oikeasti haluaa olla niin kuin vanha agentti, niin se toimii osittain ei, koska niin monessa kohtaan, kun hakee sitä fysikaalisuutta sen vanhaajan kanssa, niin siellä menee tietyt vitsit oikeasti ohitte. Koska tässä on mukana yksi osuus, mä en kerro mikä se on, mutta se oli niin viihdyttävän hauska osuus sen tanssikohtauksen jälkeen, oikeasti yleisö melkein oikeasti nauraa sille kunnolla. Mutta se jälkeen, mikä tulee sen jälkeen siitä liittyvää semmoinen seuraava kohtaus, se missattiin ihan totaalisesti. Siinä olisi paljon hauskempi tulla semmoinen niin kuin yllätyksinen osuus, mutta ei, se vaan päätettiin, että mehän tähän suuntaan, mutta fine. Mutta yksi asia, mikä oikeasti mulla tuli isona pettymyksenä, voin sanoa suoraan, että mä oikeasti olin, thank you fucked it up. Leffan loppu on niin laiskaa, kun ollaan voi. Tosin, John English tyyliin, siinä on semmoinen kohtaus, joka oikeasti on vaan silleen, fuck, that was hilarious. Mutta ennen sitä on semmoisia osuuksia, missä niinku, tavallaan niinku se vitsi niinku tavallaan hukkuu sinne sisälle ja ei tunnu niinku mitenkään hauskalta. Ja jos pitää olla oikeasti suorasanainen. Tämä leffa naurattiin vaan siinä vaiheessa, kun se on oikeasti hauska ja niissä kohti, missä oikeasti olisi voinut olla hauskempi, ja heitti sen tietyn tarkan hauskan vitsin nurkkaan ja sanoi, kokeillaan tätä. Koska kakkosessa se oli ajatuksellisesti hienoa. Kakkosessa oli monta semmoista vitsiä, mitkä niin kuin, vaikka ne oli oivaltavaisesti, me tiedetään, mitä tapahtuu seuraavaksi, kun ne meni siihen suuntaan ja käänti sen vielä toiseen suuntaan lisää ja loi sen uuden niin kuin pienen käänteen. That was funny. Ekassa osuudessa, eli ekassa leffassakin on samanlaisia vitsejä, mutta ne on hyvin minimaalisessa muodossa ja ne on hyvin ajoitettuja. Niissä ei ole koskaan semmoista elementtiä, missä niin kuin on silleen, että don't! Mutta kun se tulee se vitsi, boom, they hit it! Ja kaikki muistaa sen yhden tietyn hauskan vitsin, se kahden rakennuksen vitsi. John Inglesin piti mennä siihen pääpahiksen rakennukseen, hän kuitenkin menee samanlaiseen rakennukseen, mikä näyttää samalta ja se on sairaala. That was fucking hellishly funny. Mutta kun kakkosessakin on tämmöisiä samanlaisia mistakes-vitsejä, nekin toimii. Mä oikeasti hajusin nauroon, kun se kuulosti, se kista tippui ikkunasta alas, mutta se kuitenkin silti sitä silleen niin kuin good pussy, that's a good pussy cat, that's a good pussy cat. Ja sitten kun se tulee se Gun Girl nainen, tulee takaisin sen toimiston siellä kissa sylissä, mä olen silleen, että okei, that's funny, koska oikein se toimii, se on ajatuksesti hauska. Mutta kun tämä leffan ajatukset on niin löysiä. Ja joskus mä tuntuu siltä, että joka käsikirjoitti tämä leffa, eli William Davis, joka myös käsikirjoitti elokuvan, ja siis tämä mamma ampuu, ei vaan tajunnut sen komikan idean niin kuin päätöstä. Ja vaikka hän olikin mukana tekemässä ensimmäistä toista osaa, tässä vaiheessa oikeasti hän oli niin laiska. Ja koko leffa tuntuu pieneltä. Mä oikeasti odotin semmoista big climaxen niin kakkosessa, mutta ei. Tämä vaan tuntui niin kuin siltä, että Rowan Atkinson sanoi, mulla on vähän rahapulaa, mutta tehdäänkö kolmas osa? Okei, mä käsin tätä kolmas osaa, niin tätä tapahtuu. There you have it. John Inglis kolmonen tehtiin niin sanotusti rahankieltosilmissä ja vain ainoastaan Atkinsonille. I don't get it.
Mutta jos nyt sanotaan näin loppuanalyysinä, niin arvosana, mä annan 5,7. Tämä ei ollut mikään oikeastaan huono, mutta tämä oli viihdyttävyydessä joskin kohta oikeasti tosi hauska. Mutta sitten kun se oli oikeasti hauska, se tuntui vaan siltä, niin kuin oikeasti se vaan keräs nauruja, mikä tuli vähän niin kuin pelkästään jo säälistä. Joo, no. Pidetään nyt peukkua, että nämä ainakaan 7 vuoden jälkeen tulee enää uutta John Englishia, koska oikeasti tämä jälkeen mä voisin sanoa sen, että ei enää oikeasti. Koska mun mielestä vaikka ensimmäinen on vielä semmoinen oikeasti hyvä. Mun mielestä kakkonen oikeasti liippaa vielä korkeammalle ja oikeasti hauskempi, koska se tietää oikeasti, missä suunnassa mennään. Tämä kolmonen on vähän just semmoinen niin kuin lisäpala tähän osaan, mutta se ei kuitenkaan mitenkään liitä sitä, mihin tämä tapahtuu aikaisemmissa osissa. Se on vain niin kuin oma irrallinen osa. Ja se vaan niin kuin tuntui niin löysältä. Jotenkaan, jos haluatte mennä katsomaan tämän leffan, ja jos tykkäsitte kahdesta aikaisemmasta, saatte ehkä nauraakin tälle. Mutta jos oikeasti tuntuu siltä, että ei riitä enää katsoa näitä uusistaan, älkää vaan menkö katsomaan. Ihan oma mielipide. Jos haluatte odottaa näitä sinikiekolle, mä tiedän, että sä katsoit näitä videota, mä tiedän sut, niin mä sanon suoraan sulle, hankin tää sinikiekkona, ja mä voin tulla sanomaan, että sä et oikeasti tule tykkäämään tästä leffasta, mutta Anyway. Mitä mä tässä enempää saarnaamaan teille? Nähdään perjantaina sitten Venomin merkeissä. Nyt oikeasti mä oon niin varautunut tätä Venomia varten oikeasti. Mä haluaisin niin katsoa sen niin sisutarkkaan, että mikä oikeasti siinä voi olla niin huonoa. I hope it's not that bad. Mutta ei mulla sen kummosempia. Mitä mieltä itse olette tästä kolmannesta osasta John Englishiin liittyen? Mikä teidän mielestä on paras näistä tästä trilogiasta? Ja that's about it. Mulla ei enempää sen sanottavaa. Mä oon sanonut kaiken, mitä on pystynyt sanomaan. Kiitoksia uudesta tilaajista. Se on hieno, mä saan uusia tilaajiakin. Jotenkaan ei muuta kuin nähdään taas sitten perjantaina. Like a dirt in the wind. Jesus Christ. Näkyy.